Tämä voi olla vähän tämmöinen, että jos siitä OCD:stä puhutaan tai sitten maastolasta puhutaan, niin se pilaa sen tunnelman ja sen kaiken hauskan sieltä, että se sit kaikilla on vaan paha mieli tai jotenkin tälleen. Mutta mä esim. Muistan, kun mä olikohan toissa kesänä, mä menin mun kaverin luo ja meillä oli tämmöinen yhteinen projekti. Ja mä sitten tein siinä ja sit se oli tosi maassa siinä. Tai niin kuin alpeen, niin kuin, että ei oikein jaksanut keskittyä mihinkään tai tehdä mitään. Niin sitten vasta ihan kun mä olin siinä ovella lähdössä ja sille ihan vain se asian kanssa, niin sitten meillä tuli se asia niin kuin puheeksi. Ja että niin kuin, mitä tää on. Ja, niin kuin, ja muistan, että hänelle tuli niin, tai näki, että vaikka niin kuin, no en mä nyt tietenkään varmaan sitä mielialaa kokonaan siinä muuttanut, niin kuin, mutta niin kuin näki, että tuli ainakin silleen helpottunut ja kohdattu olo, että, niin kuin, että sai niin kuin aidosti niin kuin näyttää sen, että mulla on nyt vaikeaa. Ja just sitten myöhemmin, ja sitten mä tarjouduinkin, että jos hän tarvii apua, tai niin kuin, että haluaa, että vaikka mä tuun jonnekin sen kanssa, niin mä voin. Ja niinhän me sitten jossain kohtaa tehtiinkin, että silloin saatiin kyllä juosta ympäri Oulua, niin kuin joka ikisessä palvelussa muistan tämän päivän hyvin, mutta niin kuin, että tommosetkin, niin kuin, että tavallaan pelkästään siitä, että sallii sen, että tuolla on niin kuin jotenkin huono olo, niin se voi antaa niin paljon. Ja sitten yksi semmoinen, mikä mulla on, että kun mulla on ollut yksi kaveriporukka, joka on myös ollut tälleen tosi salliva, niin meillä oli semmoinen piknik yhdessä, ja sitten siellä oli yksi semmoinen, jota mä en edes tuntenut niin hyvin, ja sitten mä olin varannut ajan niin kuin yksityiselle terapeutille siinä, koska muistukseni olikohan sen tietty jollain polilla, ei ollut jotain aikaa ja tälleen. Ja sitten kesken kaiken mä vaan niin kuin olin silleen, no niin, nyt mä lähden terapiaan. Sitten mä kävin sen, sitten mä tulin takaisin, oli silleen, olipa hyvä terapeutti. Ja niin kuin tälleen, sitten mä olin aivan silleen, että niin kuin fine sen asian kaa, ja niin kuin siitä pystyt puhumaan. Ja sitten niin kuin, mä muistan, kun menin takaisin sisälle, ja mun kaveri vaan silleen, muista altistaa, tai niin kuin tälleen, että niin kuin, puhuttiin me paljon muustakin ja tälleen, niin kun, mutta niin kun oli jotenkin todella tämmöinen niin kun, ihana fiilis siitä, että se, että mä niin kun, kärsin OCD:n kanssa ja niin kun, elän sen kanssa ja työstän sitä asiaa, että sitä, niin kun, se hyväksytään sellaisena kuin se on. Ja just onkin huomiointi, että sitten, että vaikka niin kun, nämä on tosi hankalia asioita ja tosi vaikeita ja sitä varmaan niin kun, tosi hankala ulkopuolisena ymmärtää, että meitä oikeasti ahdistaa niin paljon, että meidän mennään niin semmoiseen pahaan hälytystilaan, että sit, ja sitten meidän mieli, kun jotenkin jokin ei vaan nyt toimi, että se ajatus ei vaan mene pois samalla lailla kuin NS-normaaleilla ihmisillä, että jos niitä tulee joku tyhmä juttu mieleen, se voi sen, aha, olipas typerä asia, mutta jatkan elämää, niin meillä yllättäen tuleekin semmoinen apua, että mitäs tämä nyt oli, ja sitten meidän mieli on silleen, mitäs tämä tarkoitti, ja oli jotenkin silleen, alkaa niinku riidellä sen kanssa, ja jotenkin, tai alkaa skannaamaan kaikkia mahdollisuuksia ja koittaa tehdä kaikensa, että siitä pääsee niin kuin eroon. Ja se on niin kuin meille tosi raskasta ja pelottavaa. Ja myös sekin, että ihmiset niin kuin ei välttämättä tajua myöskin sekin, että kuin, niin kuin hankalaa tai kuin paljon se vaatii, että OCD:n sairastuminen ja sitten parantuminen on ihan varmasti ollut isoimpia asioita joka ikisen sen, niin kuin kärsijän tai kokijan niin kuin elämässä. Ja että, niin kuin, että sekin, että minkälaisten niin kuin epävarmuuden ja millaisen niin kuin ahdistuksen kanssa, niin kuin, miten sen kanssa vaan niin kuin eletään ja miten sen kanssa diilataan, niin se on ihan omanlaisensa kokemus, että mullakin on ollut semmoisia, että on kerrannut ylioppilaskokeisiin ja sitten mulla on aivan, niin kuin, kun on se stressi, niin mieli on aivan siinä silleen heittää aivan kaikkea ja kaikki tuntuu niin todelta. Mutta siinä mä oon sitten vaan derivoinut siinä meidän keittiön pöydällä, että, niinku, että tällaisia kokemuksia, joita nyt varmaan voi itsessään tuntea vaan silloin, kun sairastaa oikeasti OCD tai ehkä jotain muuta. Mutta niinku, mulle tulee tuosta mieleen, just kun sä sanoit, että isoimpia asioita, mitä on tehnyt, niin ehkä se on niinku myös läheisille ja omaisille hyvä muistaa. Ja tämän mä alussa mietin silloin, kun mä niinku ymmärsin tai se iskoutui mulle, että mä sisäistin sen, että mä oon NS-sairastunut OCD-hän, niin mä, niin kuin, mä elin pitkään siinä toivessa itsekin, että se olisi just vähän niin kuin kipeä polvi tai joku sairaus, joka pikkuhiljaa hälvenee ja lähtee pois, ja sitten mä toivon, että mä palaan siihen vanhaan, niin sitten kun mä aloin tajumaan, että se onkin niin kuin iso uuden oppiminen ja niin kuin prosessi ja näin, että se niin kuin läheiset myös muistaa sen, että se ei ole semmoinen, että
mennään vaan takaisin johonkin, mitä on joskus ollut. Toki, joo. Toki voi se varmasti olla osittain sekin mahdollista, mutta se, että muistaa, että se on, niin kuin, se on niin kuin työ ja prosessi ja oppimisasia, että se ihminen, joka on siinä joo. hädässä, niin vaikka sillä, hei, se on niin kuin sanoisit ihmiselle, nyt mä otan vähän Mark Freemanin esimerkkiä, mutta jos sanoisit ihmiselle, joo. joka ei ole koskaan oppinut uimaan kunnolla, että no ui vaan, liikuta vaan jalkoja enemmän, niin kyllä se siitä. Jos ei ole vielä joo. kokemusta ja niin kuin harjoittelua ja ymmärrystä ja niin kuin sitä kokemuspintaa. Joo. Tai sitten terapeutti, joka olisi opettanut niitä taitoja. Tai kuka liian se sitten onko joku opettaa, niin se ei ole vaan, se on niin kuin se kestää joo. paljon. Se on paljon isompi juttu kuin mitä ajattelee. Joo, ja muutenkin, että me työstetään niin kuin ensinnäkin niin kuin asian kanssa, jos me ollaan aika huonoja. Just tämä. Muutenkin, että niin kuin ei osata päästä asioista irti ja tälleen meillä on ihan jäätävä ongelma sen kanssa. Ja sitten myös meidän pahimpien pelkojen kanssa, että jos joku pelkää niin kuin hämähäkkejä vaikka, niin se on niin kuin sama asia noja altistusharjoitukset, että sitten menee tämmöiseen suljettuun huoneeseen semmoisen jättitarantelan kanssa. Että, niin kuin, että ne on ihan vaikeimpia asioita, mitä tulee ikinä tekemään. Ja niin kuin siinä, mutta sitten siinä on myös hyvä tunnistaa, että vaikka niin kuin no osainen sairastuminen ei ole millään lailla hauskaa tai ihaltavaa, tai siitä ei ole saanut kyllä yhtään mitään. mutta niin kuin silleen se, ehkä se kuntoutumisprosessi, kun niille asioille löytyy nimet ja ylipäätään niin kuin ehkä hahmottaa isompia asioita sun elämässä, niin siitä ja kaikki se vertaistuki ja oppiminen ja kehittyminen ja muiden tukeminen, niin kaikki se on ollut itsessään tosi hieno kokemus, vaikka OCD itsessään on ihan niin kuin 0/5, en suosittele. Kyllä, joo. Mutta myös siis sen ymmärtäminen, että me tehdään ihan hirveästi töitä sen eteen, että niin kuin pystyy elämään normaalia elämää. Se kynnys on tosi kova. Myös, että se on niin kuin oikeasti vakava asia. Että sitä ei voi vaan tolleen niin kuin pyyhkästä pois tai olla vaan silleen, no niin, nyt minä lopetan nämä pakkoireet. Ja nyt vaan, että mullekin on ehkä en nyt siis nyt ole tälleen, että kuinka kehtasi sanoa noin, mutta esiin silleen, että olaisin joskus sanonut, että ehkä sä pääsit vaan joskus noista pakkoajatuksista irti, ja sitten vaan silleen, että toi nimenomaan niin kuin ei ole se juttu, että pointti on, että, niin kuin, että ajatuksille ei voi mitään. Että, niin kuin, että tosi vaikeita asioita, mutta sitten toisella puolella, että sitten kun se asia oikeasti kohdataan niin kuin sellaisena, niin kuin se on, eikä niin kuin vaan koitetaan lakasta sitä maton alle, koska kuten tässä nyt on varmaan tullut ilmi, niin se ei toimi. Niin, niin sitten oikeilla työkaluilla ja tuella niin voi oikeasti päästä eteenpäin. Ja mä toivon, että se tuo monelle toivoa. Ja myös läheisille sitä ymmärrystä. Ja just, että kun vähän ymmärtää sitä tilannetta, että millä tavoin tätä voi tukea tässä, niin se auttaa tosi paljon. Mulle tuli mieleen tässä, ensin kun sä kerroit tuonne, mulle tuli mieleen se lause, että tuntuu kömpelöltä nyt mainostaa OCD Suomen vertaistukiryhmiä, että miten tärkeä vertaisryhmät on, mutta mulle tuli itse asiassa ihan erilainen asema, niin kuin mitä läheisille ja omaisille olisi tärkeää, jos se OCDstä kärsivä vaan siihen suostuu, niin olisi se, että vaikka tulisi mukaan omaisena tai ystävänä, vertaistukiryhmiä, koska tästä tuli mieleen itsestä yksi tarina, kun meillä oli, no siitä on jo muuta vuosi sitten aikaa, niin meillä oli semmoinen vertaistapaaminen, muistaakseni se on Tähtitornin puisto Helsingissä, kuitenkin ulkona oltiin piknikillä, ja sitten mun vaimo tuli hakemaan mut sieltä, ja sitten siinä oli muutama muu, en nyt sano nimiä, eikä se sillä lailla ole, niin mutta se, että muut, nekin oli OCD:stä kärsivät, jotka oli siinä mukana piknikillä, niin ne kysyi, että mihin päin ollaan menossa, niin sitten tuli mukaan niin kuin osan matkaa meidän kyydissä. Niin mun vaimo on sanonut, että se on niin kuin ollut hänelle yksi isompia oivalluksia, en tykkää sanoa sitä oivallus, mutta siis hoksata sitä, että kun se istui ajamassa, ja mä olin etupenkillä hänen vieressä, niin hän kuuntelin, että jotka oli meidän takapenkillä, ne puhuu niiden OCD:stä. Niin hän alkoi huomaamaan, kuinka paljon samoja asioita, eli siis jos mä tiivistän jutun, sen, että hän oli aikaisemmin hankala määritellä, että mikä on minä Juunas,
mikä on se ärsyttävä puoli Juunaksessa, joka vaan jankuttaa samaa asiaa, johon hän ärsyytyy, koska mä kysyn vakuuttelua. Mutta sitten kun olikin joku hänelle vieras ihminen, joka puhuu OCD:stä ja huomaa ne samanlaisuudet, niin se lyhyesti sanotaan, hän ymmärsi mua paremmin sen jälkeen, kun oli tavannut muita, jotka kärsii OCD:stä. Vaikka hän ajattelee, että hän näkee sen päivittäin minussa, mutta se, että tapasi toisia ja kuuli niitä, niin se... Sanoit, että se olisi tärkeää omaisille, että me näkisi myös muita, jotka kärsii OCD:stä. Joo. Ja niin kuin, tosta niin kuin, että tavallaan varmaan sitten, kun on vähän sinne sille, että mitä ihmettä on, että miksi tuolla on tollasta, ja niin kuin miettii, niin kuitenkin OCD on aika yleinen sairaus, mutta siitä ei vaan puhuta. Että yksi tämmöisiä parhaimpia iltejä mun elämässä on ollut, kun mulla tuli kaveri tuolta, mentiin Tampereelta Ouluun, ja juhli uutta vuotta. Ja sitten mulla oli silloin just vielä näitä pakkoajatuksia ja kauheat kehät päässä. Siis mä olin aivan sille, että miten mä, että en mä voi sanoa tästä, vai pitäisikö mun sanoa tästä, vai ja tälleen. Mutta sitten kun mä niin kuin istuttiin siellä Oulussa mun toisen kaverin luona, ja mä sanoin, että, tai niin kuin oli silleen, että mä voin nyt ehkä kertoa tän, että mulla on niin kuin tämmöinen pelko, että mä pelkään tällaista asiaa, vaikka tässä ei ole niin kuin mitään järkeä. Ja sitten se mun kaveri ilme vaan oli aivan silleen, niin vääkin. Ja sitten meillä oli niin kuin kunnon niin kuin vähän tälleen, nousuhumalassa tämmöinen kunnon niin kuin naurukohtaus, ja vaan niin kuin kerrottiin niistä kokemuksista ja naurettiin, että kuinka samanlaisia ne on, ja niin kuin, näytin sitten hänelle kerran, että mistä on niin kuin todennäköisesti kyse ja tälleen, ja sitten hänelle onneksi kävi niin, että tavallaan, että sitten kun sai sen ymmärryksen siitä, niin sitten se ei enää kiusannut se ajatus sitä niin paljon, mutta niin kuin tommosetkin, että se on niin kuin niin paljon yleisempää kuin ajattelisi, ja sitten toisellakin, niin kuin, että molempien näiden kavereiden, joilla on, tai tämmöisten läheisten kavereiden, joilla on niin kuin, luultavasti OCD tai siihen jotain tämmöistä taipumusta, niin molempien kohdalla se on käynyt eka niin, että mä oon kertonut, että mulla on tällaista, ja sitten on käynyt ilmi, että niilläkin on. Ja just esim. Silleen, niin kuin, että on sitten pystynyt olemaan tukena niinä vaikeina hetkinä, ja esimerkiksi mä oon, niin kuin, pyysin Mark Freemania tekemään tuolla mun kaverille kortin sen ylioppilasjuhliin. Ja sitten siitä tulikin taulu, mutta se oli niin liikuttunut se mun kaveri tavallaan, kun se oli sitten opiskelijoille sille, että tuolla lailla voi jotenkin huomioida, niin kun, että se sallivuus ja semmoinen niin kun, kohtaaminen, niin se on niin tärkeää ja niin silleen voimavaroja antavaa. Mm. Joo, ja mä luulen, että läheiset muutenkin se, olipa OCD tai ei, vai diagnoosi tai ei, vai noin kolme kirjainta, niin jos uskaltaa ja haluaa ja pystyy avaamaan omia niin kuin, ensinnäkin epävarmuuksia, mutta sitten ylipäätänsä koska mä luulen, että kaikki ihmiset jossakin määrin on hankalaa sietää epävarmuutta. Ne vaan näyttäytyy eri tavoin, mutta sitten kun aletaan puhua siitä, niin kuin, että mulla on epävarmuuden ja sietäminen tuossa, se saattaa olla töissä tai se saattaa olla raha-asia tai se saattaa olla parisuhde, ihan mikä tahansa. Ja toinen on niinku se, että kyllä ihmisillä aika monen kanssa, kun juttelee, niin huomaa, että niilläkin on niinku kontrollin tarve jostakin. Pitää tämä asia kontrollissa, ja jos ei, niin mitä sitten tapahtuu? Niin nehän on niinku omalla tavallaan vähän semmoisia, en sano minisimulaatioita, mutta ne muistuttaa tosi paljon OCD-juttuja. Että niistä puhuminen on tärkeää myös niinku perheen sisällä tai ystävien kesken. Joo, ja ihan monillahan nyt tulee vaikka tämmöisiä, no vaikka jos on stressaantunut, sitten aivan sinne silleen, no niin, mulla on pääkipeä, sitten menee Google, on silleen, aha, mulla on syöpä, ja sitten lähtee sitä niin kuin kelaamaan, niin toi on vähän tällaista niin kuin OCD:n kaltaista, että vähän niin kuin ymmärtäisi, että meillä on ehkä vähän tällaista, mutta se on koko ajan ja ihan maksimivolyymilla välillä. Mutta niin kuin sitten kuitenkin, että niin tavallaan vaikka nyt puhutaan näistä vaikeista hetkistä ja tälleen, niin myös toivoisin, että niin kuin tässä keskustelussa niin kuin mielenterveydessä niin kuin tulisi myös tämä kuntoutumis osuus. Sillä ei siis silleen, niin kuin, se on OCD:ssäkin tosi turhauttavaa, kun monesti vaan ajattelee, että no niin, nyt mä teen nämä altistukset ja sitten mä oon tämmöinen supersankari ja mä oon niin kuin, päihittänyt mun OCD:n ja kaikki elämä jatkuu ja sitten kun se tuleekin takapakkia, niin se tuntuu niin hirveältä. Mutta niin kuin, ehkä sellaista niin kuin, näkökulmaa, että se ei ole vaan sitä, että on joko aivan paskana tai sitten niin kuin voittanut sen OCD:n ja aivan täysin terve. Siinä on semmoista niin kuin harmaata tilaa tai jotain ja niin kuin kaikenlaista, että
on sitä kärsimystä, sitten on asioiden ymmärtämistä, sitten on työstämistä, takapakkia, kohtamista, vertaistukea, kaikenlaista mahtuu tähän niin kuin väliin. Mm. Ja sekin, että niin kuin, no vaikka nyt mulla ADHD kohdalla, että moni on vaan jotenkin silleen, niin, mutta keskittyminen on kaikille hankalaa, ja kyllähän nyt sen pitäisi pystyä, ja tartut vähän asiaan jotenkin tälleen, että toi on niin vähättelevää ja niin ärsyttävää, että, niin kuin, että en mä nyt tiedä. Kyllä siis kaikilla on vähän kaikkea, se on totta. Mutta sitten kun tekee tilaa sille, että joillain nyt on ihan oikeasti next levelillä, että eihän mäkään silleen koe olevani esimerkiksi samassa vireystilassa kuin muut silleen luonnollisesti. Että musta tuntuu, että ihmiset pystyy hankkimaan sen saman keskittymiskyvyn, mitä mä säläkkelin ihan sillä, että mä käyn vaikka lenkillä tai juo kahvia tai jotain tällaista, että itsellä se vaatii enemmän. Ja tälleen, mutta sitten myös sen ymmärtäminen, että sitten kun on ne oikeat tukitoimet ja oikeat niin kuin keinot, niin kaikessa voi päästä eteenpäin ja niin kuin kuntoutumaan ja se asia voi oikeasti mennä parempaan suuntaan. Kyllä. Joo. Tähän loppuun mennä sen kysyä sulta, kuulostaa niin kuin olisi joku haastattelu. Mutta siis loppuun kun miettii sitä, että silloin kun sulla oli ihan hankalimmat hetket, niin jos sun pitäisi sanoa 3 asiaa, jotka sä olisit toivonut, ja nyt tämä ei tarvitse olla semmoinen kritiikki millään tavalla, vaan semmoiset, jota sä joko sait tai toivoisit saava silloin, niin mitkä se olisi, mitä sä nostaisit niin kuin eniten esille? No, joo, no ensinnäkin se sallivuus, että se on ihan ok, että mulla on osa, ihmisillä on sairauksia, ne on aika perseistä kukin, mutta tälleen, mutta niin kuin, että se on fine. Ja sitten ehkä sellainen, että ihmiset vähän opiskelisi siitä, laajentaisi niiden tietoa ja ymmärrystä, niin sitten sitä on hankalampi. Ja sitten oikeilla työkaluilla voi selvitä. Ehkä näin siinä. Hyvät 3. Mulla tulee noin samat aika pitkällekin mieleen, mutta ehkä semmoinen itselle tärkeä, tässä on ehkä vähän semmoinen, en sano kriittisyys, mutta haikeus tietyissä muistoissa on se, että kun vaikka mulla oli eniten huono olla, niin mä huomasin, että esimerkiksi, no sen tietää, mäkin olen siitä puhunut, että välttely on tosi tavallista, mutta se, että mä välttelen vaikka ihmiskontakteja ja tilanteita tai soittamista tai viestailua, niin se ei tarkoita yhtä kuin, että mua ei kiinnostaisi tai mulla olisi kaipuu nähdä ja kuulla ystävistä, niin ehkä se kiinnostui, tai siis sillä, että ihmisen tois ollut, koska mä huomasin monesta, että ne otti etäisyyttä musta, koska ne ajatteli jotakin. Ehkä niitä pelotti vähän mitä, että saako kysyä, onko se ok sitä ja tätä, mutta että mulla jäi niin kuin siltäkin osin aika yksinäinen olo, että sillä että muistaa niin kuin ottaa, kysyä, että hei, mitä sulle kuuluu. Vähän useamminkin, ja se on ehkä vähän niin kuin ohjenuora itselleni, että mä helposti niin kuin niin kuin itsekin pitäisi osata tehdä sitä enemmän, että jos on läheisiä, olipa OCD tai ihan mitä tahansa, että vaikka niistä ei ole kuulunut mitään, niin se ei tarkoita, etteikö niitä kiinnostaisi. Tämän meinaa itsekin OCD-läisenä miettiä, että no se ei sit pidä minusta tai se ei sitä kiinnosta mun jutut, mutta se saattaa olla just päinvastoin, niin just tämä, että olla yhteydessä olisi yksi tärkeä. Ja varmasti tuossa tulee vielä silleen vähän niin kuin, että itsekin aina säikähtää, että aha, onko toi vihainen mulle apua, mitä tapahtuu, mutta sitten jos miettii, niin jos joku on tullut aidosti kysymään, että miten mulla menee, niin en mä kyllä sit ikinä suuttunut, että et semmoisen asian. Niin kun, totta. Ehkä toinen on se, että tämä on hankala, kun en mäkään silloin, kun aina yritin hakea apua, niin mä tunsin olevani tosi yksin, kaikki Kela-prosessit ja joo. Tässä tulee ehkä semmoinen katkeroitunut olo, tai jäi vähän katkeroitunut olo, ei niin vahva enää, mutta siinä, niin kuin, että kävi ammattilaisten luona ja tuntui, että miksi ne ei sanonut. Sehän oli se, että ne ei tiennyt luultavasti, niillä ei ollut ymmärrystä, niin se, että olisi ollut joku, joka pitää mua vähän kädestä kiinni, kun hain Kela-hakemuksia ja istun pään niin sekaisin, että mikä tämä on, miksi tämä on ja aina ajattelin, että no en mä ole siis vaikka oli niinku tyylin itsetuhoisia ajatuksia, ihan niinku ei mennyt mihinkään ja
vältteli tiettyjä, niin siis niin kuin kaikki OCD-hyrät päällä, niin mä muistan, kun mä täyttelin niitä papereita, niin oli edelleen semmoinen tunne, että onko mulla tarpeeksi oireita, että mä saan Kela apua. Että tuntuu, että joutuu jopa todistaa, että on enempi tai on ihan rikki. Niin siinä olisi ollut kiva olla joku kyllä tukena. Mä joo, samaistun tuohon vähän niin kuin, ja sitten kun ei oikein ymmärrä tästä asiaa, niin sitten on silleen, tuolla vaikuttaa tommoinen, ja nyt se tekee tota. Että ei niin kuin ehkä kysytä, että miten mitä tämä asia oikeasti on, ja miten sulla oikeasti menee. Mm. Ja niin kuin, että millä ei voi tukea. Mm. Joo, toivottavasti. Onko toi avun, niin mennä se sano vielä, että toi avun, toi avun löytämisprosessi muutenkin, että niin kuin me pystyttäisiin yhdistyksenä joskus tukemaan siinä enempi ja antamaan niin kuin tietoa ulos siitä, koska se mä tiedän, kuin moni kamppaa tässä. Joo, ehdottomasti. Joo. Toivottavasti tämä antoi ihmisille nyt jotain. Luultavasti saa kommentoida tai kertoa omia kokemuksia tai ihan mitä vaan. Mutta joo. Joo, ja musta on ihanaa, että sä oot tiimissä mukana. Kiitos paljon. Musta kyllä aivan... Mä oon niin iloinen, että saa olla tässä mukana, että pystyy olemaan tässä. Että pari vuotta sitten en olisi ikinä uskonut, että niin kuin tilanne olisi vielä tämä. Mutta niin kuin, ihan mahtavaa olla mukana ja nähdään vertareissa. Nähdään vertareissa ja somejutuissa ja näitäkin voi tehdä joskus lisää, jos halutaan. Joo. Yes. Joo. Okay. Mutta hyvää perjantaita sinne ja palataan. Joo. Yes.